Näin ihan ensinnäkin. Teidän ei tarvii ottaa ollenkaan yhtään mitään täysin todesta tai täysin totena siitä, mitä mä näitten neljän uuden legendan kohdalla näytän näitä statseja täällä. Mutta kuitenkin, jos te mietitte, niin mä tuun tässä nyt olemaan teidän kaikista tarkin mahdollinen ohjenuora. Ainakin siihen asti, kun, tai no, pikemminkin jos näitten pelaajien tarkkoja statseja ikinä mistään saadaan käsille. Voisitte mennä kysymään vaikka suoraan, pistäkää Shane Maloille vähän tekstiviestiä, että jos hän voi sitten, tai sitten Twitterissä sinne, hänellä on Twitter sinne vaan meette ja kysymään niitä statseja sitten. Mutta ainakin minä yritin. Remo täällä ja nyt ihmetellen, että kuinka pitkän video mä pystyn vääntämään siitä, että kun katsotaan vaan neljää yksittäistä pelaajaa. Okei. Siinä on mun ennustus Cam Neelistä. Siinä on mun ennustus Fred Hallista. Siinä on mun ennustus Bobby Hallista. Ja vielä sama Scott Niedermayerista. Jos ette halua kuulla mun äärimmäisen monimutkaisia perusteluita asialle, poistukaa välittömästi. Jos taas en haluatte haastaa omaa ymmärtämiskapasiteettianne, niin jääkää ihmeessä vähän kuuntelemaan. Elikkä, mä nyt selitän tähän alkuun siis. Nyt kun EA on lanseerannut tän uuden sisällön tänne huttiin. Ensin tuli tulokkaat, sitten ne vähän säästeli näitä neljää äijää täällä. Ja sitten ne länttäs ne tänne kesken kaiken. Toki se tuli jonkunnäköinen sisältöpäätös siihen. Gretzky Lemieux, niitten oikeudet raukes, mutta ne sai nää neljä tänne. Ja mitä mä oon kattonut noita selostusnimiä, niin näitä legendoja saattaa tulla jopa lisää. Koska näitä tuli nyt vaan neljä, niitä on nyt yhteensä 15. Ja näin ollen. Ja nyt kun täällä PS, tai siis kun Legacyin näitä nyt tuskin tulee, en voi uskoa, että kun ei sen Legacyin ole päivitetty oikein mitään, niin saas nähdä päivitetäänkö niitä niinku rostereihin, tai siis kun tulee versus kokoonpanon päivitys, niin näkyisikö ne siellä, niin epäilen. Toki NHL View voi tehdä jotain, mutta siinä viimekskin meni se ainakin se kuukausi. Viime vuonna meni kuukausi, että ne tuli NHL 15 PS3:lle. Nyt voi mennä paljonkin kauemmin, ehkä jopa se ikuisuus. Jotenka minä kaikessa tietämyksessäni annoin näille neljälle pelaajalle kaikkeni, että pystyin jotenkin määrittelemään ne. Ja nyt te mietitte siellä heti ensimmäisenä näiden pelaajien kokonaisuuksia, koska kokonaisuus on aika helppo tuosta nähdä. Niili 92, niinkö? Kortti 89. Brett Hulli 90, mut Hutkortti 92. Mikä logiikka siinä on, että Hulli ja Niedermayer molemmat 92 hutissa, että nää niinku olisi niinku mukamassa. Et nää on varmaan, no nää kaksi varmaan Remo on saanut sit kaikista parhaita, kun näissä ei ole mitään hajontaa sitten näissä kahdessa. Ei se niin mene. Elikkäs. Me ollaan puhuttu niistä boosteista. Niistä boosteista, mitä tapahtuu näille pelaajille. Siitä oli jo ihan silloin vuoden alussa, että mielivaltaista boostausta, kyllä. Mutta kun tässä on tää legendojen uusi banneri, niin laskekaapas huviksenne noitten kyseisten korttien keskiarvoja. Ne on kaikilla 92 91,8. Sitten tuolla Niilillä se oli 89,2 keskiarvo. Elikkä niinku täsmää siihen total overalliin näin ollen. Mutta mielenkiintoisin tässä on se, että niiden keskiarvo ei ole 0,6 loppuinen. Niinku niillä kaikilla muilla huippupelaajilla, joita päivitettiin jotenkin, tai siis jotenkin optimoitiin niitä statseja. Niillä oli kaikilla 0,6 loppuinen. 0,6 loppuinen. Jopa näillä uusilla legendoilla, siis vanhoilla legendoilla. 10/11 noista, mitä jäi sinne. Elikkä kaikki Buret ja Lidströmit ja Ruat ja Kurrit ja nää. Niin niittenkin keskiarvo on 0,6 loppuinen, elikkä hilkulla pyöristyy ylöspäin. Mike Bossi on poikkeus, se on tasan 91 total overall siellä. Mut näillä se ei oo.
Joten tästä tullaan seuraavaan havaintoon. Mitä jos näitä onkin boostattu tasaplussilla? Siis ihan vaan silleen niinku pistetty hullille siihen, mikä olisi legit, mitkä ne... Mä tiedän nyt sen aika lailla, että Shane Malloy on kyllä aika varmasti tehnyt näiden pelaajien sitä. Sit se tarkoittaa sitä, että ne on hyvin tehty. Paremmin kuin viime vuonna ainakin. Se johtuu siitä, että tänne saa näitä selostusnimiä näille äijille. Niili. Ne oli lanseerattu nämä selostusnimet tänne jo ennen kuin tää peliperhana julkaistiin. Jotenka nää oli jo tehty niinku käytännössä valmis. Oikeudet oli jo selvillä. Niin nää on sitten hyvin tehty. Shane Malloy varmaan tietää näistä ehkäpä vielä enemmän. Okei, kyllä se varmasti aika lailla tietää enemmän kuin minä. Mutta tästä tuli tämmösiä kummallisia yhteensattumia. Muistatteko te näitä vanhoja legendavideoita? Legendavideo kolmosessa mä esittelin Brett Hullin ja Scott Niedermayerin. Mä voin kertoa mun historiasta näiden neljän äijän suhteen, että mitä mä oon näille äijille tehnyt. Cam Neelin. Mä oon tehnyt tän viimeksi NHL 12 legendan, eli siitä oli jo pitkä aika. Joten nyt mun tietämys on vähän laajentunut tätä Neeliä kohtaan. Mä tutkin tän ihan perinpohjin tän äijää. Sen lisäksi mä suhteutin tän toihin normin NHL-pelaajiin tuolla. Brett Hullin mä oon tehnyt joka vuosi lähtien. Okei, NHL 13 en tehnyt, mutta mä oon tehnyt tän 12, 14, 15 ja nyt 16. Elikkä tästä äijästä mä nyt jo tiedänkin jotain. Mä esittelin tän legendavideon kolmosessa. Sillä oli vähän erilaiset statsit silloin, koska mun maailmankuva on nyt pikkasen muuttunut tän Hullin suhteen. Sen lisäksi mulle tuli mieleen näistä pelaajien pituuksista ja painoista. Ne on perhana otettu Wikipediasta. Siis joo, Brett Hullin, niin mä kyllä olisin pistänyt sen 180 pitkäksi. Täällä onkin kaksi Hullin kääpiä, jotka on isä ja poika yhtä pitkät keskenään. Ja sit Niedermayerin painokin oli vähän enemmän kuin mitä olisin ajatellut ensin. Neeli oli ihan selkeä, mutta Bobby Hulli, mä oon tehnyt tämän äijän joka vuosi NHL 12 lähtien. Vaikka mulla ei oo tälle statseja vanhoista NHL:istä, niin kuin Niedermayerista ja Brett Hullista on. Niin tää on mulle ollut tosi suosittu, koska tää on niin... Se on vaan Bobby Hulli. Niedermayerin, niin mä tein tän nyt ekaa kertaa tohon NHL 14. Mä oon tehnyt sen sitten 15, nyt mä teen tän 16, eli ennen 14 mä en ollut tehnyt tätä. Eli mä oon näitä kaikkia tutkinut aikaisemminkin. Ja nyt muistetaan tässä myöskin, että kun tässä nyt näkyy näitä statseja, niin mähän oon saanut just näiden Hullin ja Niedermayerin tekemisen apuna saanut käyttää vanhoja statseja NHL 2002. NHL 09. Hullilla NHL 2002, 3, 4 ja 5, eli siitä kun se oli joku 35-vuotias siitä ylöspäin. Ja sitten Niedermayerilla aika lailla se huippuvuodet melkein, 2002, 3, 4, 5, 7, 8 ja 9, niin sieltä on nähnyt ja totenut, että nämä kaksi, Hulli ja Niedermayer, niin ne on tarkimmat näistä, ei Bobby Hulli ja Niedermayer. Ja sitten tullaan siihen, että miksi tämä hajonta on todellakin niin kova näillä äijillä. On se, että nyt otetaan todistus tähän Cam Neelin statsit. Tossa kortissa on legit suhteessa näihin, mitä mä oon tänne vääntänyt. Kun mä tutkin tätä Neeliä, niin mä olin vaan sitä mieltä, että kyllä nyt EA vähän katteli tätä äijää. Ne sai ne statsit, katso, että mitkä sen statseiksi tulee hutissa, eikä tehnyt sille mitään. Ne ajatteli, että 89 tälle äijälle riittää. Niin Neeli olisi kaiken järjen mukaan oikeasti 92. Nämä statsit, luistelulla on kuitenkin, joka sitten fyysisyys ja puolustus vastaa täysin oikeiden kertoimien mukaan niitä statsia, mitä tuossa kortissa näkyy. Ihan vaan silleen, että miten mä katoin, että ne meni. Neeli on legit. Järkyttävää, mutta totta. Se tekisi siitä silloin tämän koko pelin parhaimman legitin kortin, niin kuin Taylor Hall, Voracek, ne on 88 ja sitten. Käsittämätöntä, mutta totta. Joten miksi nämä äijät on sitten täällä 93 ja sitten noin 92 hutissa? Mutta tää Hulli on vaan 90, sekin on myös 92. Okei. Kaivetaan se legendavideo kolmosesta. Se Hullin NS-legendakuva. Tai legendakortti, mikä oli näytetty siinä videossa. Te pystytte mennä takas sinne legendavideo kolmoseen ja katsomaan, että Hullilla on. Mä oon pistänyt Hullille täsmälleen samat statsit tohon, mitä tossa on. Ja kattokaa, että miten noi on muuttunut. Siinä on aika isot plussat siihen, että mitä minä olen pitänyt kaiken järjen mukaan realistisena silloin. Tosin
toi veto, missä on vähiten plussaa, niin se oli kyllä, nyt kun katsellaan vähän jälkikäteen, niin se oli just nimenomaan vähän enemmän tai vähemmän epärealistinen. Mutta noin muut, 4, 1, 5, 4, 7, siinä on aika isot plussat. Joten nyt kun mietitään tätä hollia, niin mä julistan, että sillä on plus 4 tuossa huttikortissa suhteessa siihen, mitä se legitisti näyttää, mitkä on hyvin mahdollisesti lähellä tätä, mikä näkyy tässä. Plus 4, eli se olisi ollut oikeasti 88 total overalliltaan, eli yhden pykälän huonompi kuin tämä niili, mitä tässä kokonaisuudessa näyttääkään. Entä sitten nämä, Huli Niedermayer, nämä on myös 92, nämä on molemmat 93. No, otetaan sama vertaus Niedermayerin. Nyt te yllätytte ihan huolella. Legenda video kolmosen ja tämän uuden tuoreen kortin väliset erot on tota luistelua lukuun ottamatta täsmälleen plus 3 kaikissa. Ja nyt te mietit, miten mä voin olla noin hyvä, että se osuu noin täsmällisesti kohdilleen. Elikkä Niedermayerilla on plus 3 huttikortissa. Ja otetaan vielä nopea vertaus tähän hulliin. Siihen, mitkä statsit mulla oli sillä NHL 14, ei kun 15, kun mä vähän päivittelin sitä. Ja sit verrataan sitä tohon. Oho, kyllähän noikin näyttää aika lailla puolustusta lukuun ottamatta myöskin semmoista tasaa, että täällä olisi niinku vähemmän, mutta jos otetaan se perustelu tänne, että sillä on oltava ne tasaplussat, niin kuin hallilla on. Ja tuossa niinku näyttäisi, no siinä on vaan plus ykköstä ja nolla, että se voisi olla niinku plus ykkönen, että sehän on hulli, niinku, mistä sä tiedät, että se on plus kolmonen. No, mietitäs tässä. Nämä kokonaisuudet on se pääjuttu, mitä tässä on. Jos me mennään pistämään sille hullille, se otetaan, sillä oli plus 6. Niin mites tässä nyt sitten, jos mennään tänne ja pistetään vaikka se plus 6 lisää puolustustietoisuuteen, niin miten toi kokonaisuus nousisi tossa 93:sta? Se on siis 95:een. Olisiko se mitenkään järkevän kuulosta, että, niin ja hulli oikeasti ilman kypärää hutissa, se on just jees, mutta että Shane Malloy olisi tehnyt pelaajan, jonka kokonaisuus on 95, laituri Bobby Hullista, joka olisi silloin yhden pykälän huonompi kuin Crosby ja pykälän parempi kuin Jonathan Taves. Laituri, sniperi, puolustus? Joten näin ollen, kun tosta otetaan vähän enemmän tai vähemmän noita keskiarvoja, niin minä päättelen, että Bobby Hallilla on myös plus 3 kaikki. Siihen huttikorttiin nähden. Koska jos noitten pelaajien legit kokonaisuudet olis ne 92, mitä tossa nyt on sitten näkynyt noilla 92, niinkö? Jos me pistetään tänne plus 4 about joka paikkaan ja pistetään sinne se 97 veto, mistä kaikki on nyt ihan sekaisin siellä, että mitä, mikä 97 veto jollain Bobby, kun Brett Hallilla, niin se olisi kyllä ihan järkyttävästi jo siinä vaiheessa, että siis reaktiotaidokin loppu keskeen, ei voinut boostaa enempää. Joo, otetaan tosta vielä vähän lisää, noin kokonaisuus 95 myöskin, jollain hullilla. Joo, elikkä mä uskon siis niihin tasaplussiin tässä vaiheessa. Jotenka, sit pureudutaan näihin pelaajiin, näihin yksittäisiin statseihin, että miksi mä arvelen just, että niillä olisi noi statsit. Legenda video kolmosesta vähän samat jutut noille hullille ja Niedermayerille tässä. Cam Neely, kädet. Vaikka tämä Neely on voimahyökkäin, niin se oli taitava voimahyökkäin. Se oli aika semmoinen voimahyökkäin osastolla siellä nopeimmasta päästä, mutta ei se nyt mikään nopeushirmu ollut kuitenkaan. Nyt mä hyppäsin suoraan tuonne luisteluun. No siinä on noin kiihdytysketteryysnopeus. Tyypillisesti voimahyökkäillä on vähän huonompi ketteryys kuin sitten kiihtyvyysnopeus. Sitten harhauttaminen. Neely osasi kyllä veivata, mutta ei se myöskään sieltä liikan parhaiden veivaajien päästä ollut silloin, kun se pelasi. Reaktiotaidot ehdottonta eliittiä. Neely ohjasi ihan hirveästi vetoja sisään 80-luvulla puumailoilla, kyllä. Syöttäminen. Neelyn syöttöstätsit näyttää aika brutaalilta, jos menette katsoa niitä. Vaikka se oli niinku tavat silleen, että no kyllähän se Neelyn tosiaan syöttääkään, mutta ei.
ei ne nyt ole niin riittävät. Kyllä jos vertaa niin kuin pelkästään Ovechkininkin, niin jopa Ovechkinin syöttömäärät on ollut avaat niin kuin tuplaten niin kuin tähän Niiliin nähden. Voi voi. Kiekon hallinta voimahyökkäillä pysyy kädessä se kiekko aika hyvin, tai siis lavassa. Toi laukaminen jäi vähän kinkkiseksi siinä suhteessa, että totta kai Kanelaakan tarkkuus silloin liigan about noin paras melkein. Lämärin tarkkuus myöskin siellä ihan kärjessä. Voimatkin oli myös ihan kunnossa. Niili mätti niitä maaleja ihan hirveästi, mutta sitten kun se oli vaan loukkaantuneena sen uran parhaimpina vuosina, niin ei sille voi pistää sitä 9-3 vetoa silloin, koska se olisi jo Ovechkin tasoa ja ei se. Ovechkin on kyllä Niilistä liian korkealla. Koska suhteutetaan niitä maalimääriä, vaikka tämä teki 50 maalia 44 pelissä, se oli silti sitä 90-luvun alkua. Siis silloin tehtiin vaan pikkasen enemmän maaleja. Kestävyys. Siitähän se tulee niin hirveästi loukkaantuneen, että jos tässä olisi oikeutta, niin mä luulen, että Shane Malloy olisi pistänyt sinne jonkun kutosella alkavan kestävyyden silloin. Kurinalaisuus ihan brutaali. Niili hyökkäsi vaan joidenkin tyyppien päälle siellä. Mä varoitan tuosta kurinalaisuudesta, että Niili voi olla aika jäähyherkkä pelaaja. Hyökkäystietoisuus, mutta kyllä voimahyökkäjä saa sijoittua niin, että saa sen syötön sieltä jostain. Paineisetokyky. Niili ei voittanut Stanley Cupia ikinä, vaikka se oli pudotuspeleissä niin kuin joukkueessa semmoinen, kyllä se oli siellä. Ja sitten sen ura loppui aika aikaisin, ei sille voi antaa 90, vaikka se olikin vähän semmoinen, no joo. Otti tyhmiä jäähyjä, ei 90 kylläkään tuonne. Sitten Niili oli, vaikka se oli laituri ja teki hirveästi maaleja, niin se oli silti, oliko se nyt 3 vai 4 kertaa, niin selkeä äänestyksessä. Ja se oli varsinkin sen karvaaminen oli todella tehokasta, 90 mailla puolustus siitä. Ja laiturille ei mä usko, että sillä olisi mitenkään hyvät aloitukset. Fyysisyys on ton laukomisen ohella myöskin toi Niilin paras osa, mut kun olettaen, tai siis se olisi jopa parempi kuin melkein laukominen, mut kun olettaen, että siellä on se kestävyys alkaa kutosella, niin se laskee sitä niin paljon, että se on vaan kortissa se 90. Koska aggressiivisuus, tasapaino ja voimakkuus, ja etenkin se taklaaminen on ihan huikeita tällä Niilillä. Jos te katsotte tuosta, niin ei noi mitat mitään hirveitä, vaan vaikka se onkin 100 kiloa kuitenkin, niin kyllähän tällä nyt oli tasapaino ja voimakkuutta, mutta se oli just se taklaaminen. Niili on yksi liigan historian parhaista taklaajista, kyllä. Joten siinä se. Jos te haluatte kuulla, joo, no ei siinä. Brett Hull, vaikka tämä vähän lyhyempi kuin mitä se nyt onkaan, niin joo. Tässä on suhteutettu nyt niitä vanhoja statseja tuolta vanhoista NRistä. Eli harauttamiseksi mä sain sieltä, kun tämä Hulli oli joku 3.5 plus, niin jotain 84-83 harauttamista suhteutettuna. Eli pistetään sinne vähän enemmän. Reaktiotaidot. Tästä se Hulli just nimenomaan tunnettiin. One-timerit. Ja reaktiotaitoihin kuuluu syötön vastaanottaminen, suoraan syötöstä laukaminen ja ohjaukset. Elikkä näin. Syöttäminen. Vaikka se on 88, se on silti parempi kuin Niilillä. Käsittämätöntä, mutta totta. Kiekon hallinta. Tää oli ihan vanhoissa NRS aika jänskä, koska Hullilla oli tosi hyvä kiekon hallinta niissä, niin kyllä se pitää ottaa todesta myöskin tossa vaiheessa. Sitten toi veto, mikä on Hullin ylimääräisesti paras, niin siellä pitää olla parempi laukausten tarkkuudessa kuin mitä kenellään normi NHL-pelaajilla. Parempi kuin Ovechkinilla ja pistetään sinne molempiin 95. Ja myöskin lämärit ja oikeastaan ne oli aika lailla yhtä kovia ne lämärin ja rannenlaukaukset. Tuossa on vähän silleen, että voisi sen rannenlaukaukset pistää niinku yhtä kovaksi siihen, mutta näin nyt tällä kertaa. Varmaan ennemmin Shane Malloy ajattelisi, että siinä olisi lämärin voima yhden pykälän parempi aika helposti. Sitten toi luistelu, niin en mä nyt sanoisi, että Hulli olisi niinku suoranaisesti ollut kovinkaan hidas, mutta se oli semmoinen holtiton luistelija, niinku semmoinen epävakaa. Ja se näkyy myöskin ton tasapainon osalta myöskin, mutta se oli semmoinen, ei se ollut hyvä luisteli. Sitä ei voi sanoa, että se olisi ollut hidas, tai sitten se ei olisi ollut ketterä. Mutta se voi sanoa silleen, että se ei ollut mikään hyvä luistelija, niin se voi sanoa. Joten toi 86-kin, niin siinä on tullut plussaa, koska 3.5-sena se oli joku 83 nopeus, mitä siellä vanhoista NRistä löysi, niin siihen kyllä plussaa, että kyllä se nopeus pitäisi löytyä sieltä ikävuosilta 22-26 mun mielestä. Kurinalaisuus, Hulli voitti Lady Bingin, 90 sinne, ja sitten toi hyökkäystiedotus 97 toi reaktiotaitojen kanssa. Nyt te ootte sen, mitä helvettiä Remo oikeesti nyt täällä, miten se hyökkäystiedotus on noin kova? Hullin just se ihan se tärkein juttu, mitä silloin oli, noin reaktiotaidot ei vaikuta paljon siihen kokonaisuuteen, niin oli se, että se pystyi hakeutumaan vapaaseen tilaan hyökkäysalueella. Se oli niin liukas. Ja sillä oli tämmönen juttu, että tai siis semmonen juttu, mitä sen faija Bobikin sanoi sille, että pelaaja on silloin vaarallisimmillaan, kun se on niinku sen peli ulkopuolella.
Ja Brett Hulli seilaili siellä peli ulkopuolella ja yhtäkkiä se oli aivan vapaana siellä. Van Timer maali. Noin. Paineistokyky 90 kyllä. Se ratkaisi clutch-pelejä just nimenomaan jenkeille maajoukkueessa. Puolustustietoisuus. Toihan oli semmoinen aspekti, mikä parani huikeesti Hullin uran loppuvaiheessa siinä, kun se tuli Dallasiin. Niin sitä ennen kuin se oli St. Louisissa ollut, niin olisin pistänyt varmaan kuin 82 puolustustietosuunnin tonne. Varmaan silleen niin kuin jotain puretasoa suunnille. Mut uran loppuvuosina se oikeasti oppi puolustamaan ja se oli jopa selkeä äänestyksessä lopulta, mutta ei se mikään Neilin taso kuitenkaan ollut. Ja varsinkin se oli enemmänkin se sijoittuminen siinä, että se jakso olla siellä omassa päässä, mutta ei se mikään huikea syötön katkoja ollut, eikä missään vaiheessa oikein mikään kunnon laukaista blokkaikaa. Että se, ei se mitään alivoimaa mennyt sinne, ei se mikään alivoiman kärkijätkä ollut siellä nyt sentä. Mutta sitten toi fyysisyys, niin se nyt oli taas semmoinen suhteutettu vanhoista NR:istä, että mä sain sieltä 82 taklaamisen ja 78 aggressiivisuuden. Kestävyys 90, eli Hull oli tosi loukkaantumisvapaa pelaaja urallaan. Kyllä toi kestävyys voisi olla ehkä vähän enemmän. Ja sitten tappelutaito suhteutettu 65. Ja noi, näette noi pelaajien potentiaalit silleen, niin eliitti on 88-92 ja franchise eli huippu. Ja sitten se ykköspakki on 93 ylöspäin, jos on kokonaisuudella silleen on tehnyt. Ja toi ikä on se ikä, minkä ikäisinä ne oli niinku viimeistä kertaa lähtemässä kauteen NHL-tulokkaina. Bobby Hullista on paljon tietoa. Ja nyt kerron tässä kaiken myös, mitä mä tiedän Hullista nyt ekaa kertaa, koska en oo kertonut aikaisemmin missään videossa täsmällisesti. Elikkä Bobby Hull, omalla aikana kun se pelasi, sillä oli liigan kovin veto ja se oli liigan nopein pelaaja. Tämmöstä. Kuulostaa aika hyvältä siinä vaiheessa. Ei tuo 93 laiturinen, ei se ole mitenkään niinku, sehän niinku Ovechkin kunnon. Se on niinku Ovechkinin ja Buren yhdistelmä, mut sinne se pituus jäi vaan sen Buren osalta ja sitten nopeus Buren osalta. Mut muutenhan tää äijä on ihan Ovechkin sitten. Paitsi että fyysisyys on jäänyt huonommaksi kuin sekä Burella että Ovechkinin, no ei. Se on se taklausvoima on tullut Burelta, mutta voimakkuus on Ovechkinin luokkaa. Tää on semmonen, tätä voi verrata aika jänskästi sille. Ja sit kun tää on sniperi, niin tää ennemminkin just sen nopeuden avulla pyrki ohi niistä äijistä, kun sit sillä harhauttamisella. Reaktiot oli vähän parempi, kiekohallinta vielä parempi. Tää niinku melkein menee aika lailla samanlaisen pojan kanssa, mutta toi syöttäminen olisi mun mielestä vähän parempi kuin tuolla Bretillä. Itse asiassa mä pistäisin se 89, mutta sit se kädet tulisi liian hyväksi noitten suhteutusten myötä. Lämärivoima 95 voisi olla mun mielestä jopa kovempi. Ja sitten mä oletan, että Shane Malloy on tehnyt silleen, että rannelaukaksen voima voi olla jopa 3 tai 4 pykälää huonompi kuin lämärivoima. Mutta oikeastihan niin oli ihmiset spekuloi siihen aikaan silleen, että ehkä se rannari oli jopa kovempi kuin sen lämäri näin suhteellisesti. Ja sit kun siellä oli noin kova veto, niin se vaan veti. Se oli kuin Ovechkin ja heti kun liigassa alettiin tilastoimaan noita laukaisumääriä, niin Hulli johti niitä. Samalla tapaa kuin Ovechkin nykyään. Se veti eniten liigassa. Joten sit se voitti tietysti maalipörssin, mutta ei se nyt voittanut niin ylivoimaisesti kuin niillä vetomäärillä olisi pitänyt. Jotenkaan ei sen tarkkuus nyt silloin niin huikea oo. Sit toi nopeus 95, se pitää olla vähintään 95. Itse kyllä pistäisin joku 97 sinne. Kyllä. Sitten kiihtyvyys vähän huonompi kuin nopeus, koska ei sitä kiihtyvyydestä nyt niin puhuttu. Ja ketteryys, niin en mä usko, että se voisi olla samaan aikaan yhtä ketterä kuin mikään edes kiihtyvyys siellä. Sitten tää tasapaino ja voimakkuus on jäänä tossa fyysisyys, jotka on 89 ja 90. Elikkä Bobby Hullil oli todella voimakas ihminen. Siis se oli luonnostaan voimakas. Ei silleen, että se on joku kunnon hiiri siellä, joka vetelee. Ei. Sillä oli voimaa takana. Se pystyi niinku... Sitten se tasapaino varsinkin, ja sitten se kiekohallinta vielä päälle, että sitä 10 senttiä pidemmät puuketiset pakit roikku sen niskassa, mutta ei ne saanut siltä sitä kiekkoa pois. Sillä oli niin kova niin kuin tasapaino, alavartalon tasapaino, ja sen lisäksi ylävartalossa siellä kädet oli kuin semmoiset kunnon tukit, mitkä vaan työs niitä äijii ulomas siitä. Ei sillä mitään taklaamistaitoa sinänsä ollut, ei se ollut kauhean aggressiivinen pelaaja, mutta kyllä siellä oli voimaa kuitenkin. Enkä mä löytänyt mitään juttuja, että se olisi ikinä ollut missään tappelussa tai mitään. Kestävyys 90 oikeastaan vaan sen takia, koska se pelasi niin vanhas myöskin niin kuin tuo Bretti, mutta se voisi kyllä olla aina vähemmänkin kuin 90, koska oli sillä uran loppuvaiheessa kyllä loukkaantumisia. Toisin kuin Brettillä, joka veti aina ihan solidina siellä. Kurinalaisuus voisi olla kyllä itse asiassa paremmin. Miksi mä en ole tallentanut sitä? Kyllä mä voisin pistää tuohon itse asiassa 90. 90 sen takia, koska Hullikin voitti pojansa tapaan
Lady Byngin, eli herrasmiespelaajan palkinnon urallaan. Eli Paanton Niilin suhteen olisin huolestunut niistä jäähyistä. Ja sitten tämä hyökkäystietoisuus aika lailla hyvä myöskin, mutta ei se nyt läheskään ole mitenkään se pojansa luokkaa. Kyllä mä sitten tietäisin siitä, jos olisi. Ja sitten aloitukset 7-5, onko näin? Joo, Bobby Hulli pelasi urallaan ajoittain sentterinä. Ja se, jos sillä oli uusi tuore tulokassentteri, niin kuin esimerkiksi Phil Esposito, niin se kävi silleen, että Bobby Hullotti niitä aloituksia itse asiassa. Koska, mä nyt en tiedä taas, mutta miten siihen aikaan, mutta voisin kuvitella, että se pystyisi sitoa aika hyvin. No nyt kyllä menee liian pitkälle, mutta kyllä sillä Bobby Hullilla, niin mä suosittelen, jos joku saa tähän käden, testatkaa sen aloituksia. Ne voi olla jopa yllättävän hyvät. Ne voi yllättää positiivisesti. Mä nyt heittäisin tuon sen 7-5. Sanotaan näin. Olihan se pääasiallisesti vasenlaita. Ja puolustustiedotus oli hilattu noinkin hyväksi, että se täsmäsi noita statseja. Mä en sitä itse pistäisi ihan noin kovaksi. Ehkä se poikansa tasoa sanoisin. Sitten vielä tää Niedermayer. Niin tää Niedermayer, niin tästähän on kaikista tarkimmat statsit mulla, koska uran huippuvuosilta on statseja. Elikkä ekaksi noista käsistä. Niin syöttäminen 92, se on oikee, mutta ehkä mä pistäisin kiekuhallinnon vielä yhden pykälän paremmaksi, että ei nyt oikein voinut. Ois tullut vastaan. Ja mä en usko, koska pakeilla on aina syöttäminen, kiekuhallinta ja hyökkäystietoisuus yleensä kaikki samoja. Paitsi jos ne on tosi offensiivisia, niin kuin Niedermayer, kun on legenda. Silloinhan ne voisi olla vähän eri, mutta ei tiedä. Noi on semmoisia suuntaan antavia. Mitkä vaan oli sopeutettava vastaamaan niitä statseja, sitä plus 3 tasaplussaa. Reaktiotaidot ei mitkään ihmeellistä, ne tuli tuolta NHL 9, pystyi katsoa sieltä ohjaukset. Ja sitten harhauttaminen, niin myöskin 09, niin kyllä se 9 alkaa. Toi lämärinvoima ja rannanlaukaisuvoima on vähän mielenkiintoista, koska NHL 9 suhteutettuna olisi ollut 87-88, niin kuin lämärit parempi. Mutta NHL 5 ja 07, ne olisi ollut paljon kovemmat, jotenka. Ja sitten, jos te mietitte Niedermayeria, niin se on semmoinen rushing defenseman, että kyllä sillä voisi olla rannanlaukaisen voima niin kuin samaa luokkaa lämärin voiman kanssa, niin 90-90. Mutta kuitenkin rannanlaukaisen tarkkuus on kuitenkin parempi kuin lämärin tarkkuus kaiken järjen mukaan, näin se menee. Sitten toi luistelu, mikä on Niedermayerin ylivoimaisesti paras elementti. Te huomasitte, kun mä olin tehnyt ton vertauksen, plus 1, 3-3-3-3. Mistä luistelu oli vaan plus 1 siihen suhteessa? No, mun teoria on se, että ne paskon Niedermayerin luistelu. Tai sitten ne teki siitä vaan NS-realistisen omasta mielestä, että sillä olisi vaan 92 nopeus. Mutta mä en ole varma, että ne on saattanut tehdä silleen, että sillä on ketteryys yhtä hyvä kuin nopeus ja kiihtyvyys. Niin kuin Carsonillakin. Mutta jos katsoo noita vanhoja NRL-statseja, niin sieltä kyllä paljastuu, että Niedermayer ketteryys olisi itse asiassa reilulla marginaalilla parempi. Se tekee just siitä, että Niedermayer oli tämmöinen kaunis luistelija, että se pystyi. Se oli sen lisäksi oli nopea, mutta se oli vielä enemmän semmoinen sulava luistelija, että se ketterys olisi yhden pykälän parempi. Ja noinhan se menisi tuossa. Tasapaino semmoinen keskiverto otettu vanhoista NRS:istä. Jane Malloy olisi veikannut 85 Niedermayerin tasapainoksi, mutta sitten joissain NRS oli about 87 tasapaino. Otetaan niiden keskiarvo 86 tuohon. Kunto myöskin, niin toi on otettu kaikista yhteydessä. Niedermayer ei missään vaiheessa ollut kunnossaan ihan sieltä liigan kärkipäästä. Ei sen peliaika ollut mikään ihmeellinen oikeastaan. Niin kuin näin, niin kuin loppujen lopuksi miettii, ei 90 kuntoa sillä voi olla. Tai no en mä tiedä, näillä voi kaikilla näin neljällä äijällä voi olla 90 kuntoa. Koska se kunto vaikuttaa niin vähän. Että kaikista epävarmimmat statsit, mitä täältä löytyy, on noin kaikki pelisilmän statsit. Sitten aloitukset, kunto, kestävyys, tappelutaito, aggressiivisuus. Ne on ne todella kaikista epätarkimmat. Sitten kaikista tarkimmat sen sijaan on puolustustiedosuus, mailla puolustus. No laukaisen blokkaus myös aika epätarkka, mutta puolustuslauka. Mailapuolustus todella tarkkoja. Sitten nuo luistelun, nuo kiihtyvyys, ketteryys, nopeus on aika tarkkoja, myöskin tasapaino. Ja sitten rannenlaukaukset, tarkkuus on vedossa tarkin, syöttäminen on käsissä tarkin, mitä tuosta nyt näkyy. Sitten toi Niedermayerin vielä, niin kurinalaisuus on ihan hyvä. Se oli Bingin äänestyksessä mukana, mutta kyllä se itse asutti aika yllättävän paljon jäähyä, vaikka se oli mukana niissä Bingin äänestyksissä. Ja paineistelukyky 95 pakko olla, koska voitti Consmiten, kaiken järjen mukaan 95. Puolustustietoisuus parempi kuin mailapuolustus laukausblokkaus 2 pykälä erolla. NHL 9 mä katsoin, että laukausten blokkaus olisi ollut 90, puolustustietoisuus 92. Ja sitten on mailapuolustuksen, niin vaikka sitä ei ollut NHL 9, niin sen sai vanhoista NRistä, koska siellä aggressiivisuus tarkoitti mailapuolustusta. Se oli 90. Ja sitten toi aggressiivisuus paljon vähemmän kuin taklaaminen, mutta koska eihän tää Niedermayer tunnettu kauhean fyysisenä pakkina, mutta kuitenkin niin
Kyllä se äijänsä hoiteli siinä, missä muutkin, 85 sieltä. Voimakkuus tietysti luonnollisesti hyökkäävällä pakkilla vähän parempi kuin se taklaaminen siellä. Kestävyys 88, siellä oli pari pahempaa loukkaantumista uhalla, ei sillä voi 90 antaa. Ja tappelutaito suhteen otettu panoista NRS, se on 75. Noniin, siinä oli ne. No niin, tulehan tästä puoli tuntia kuitenkin. Mutta siis mä nyt mietin tässä vielä tässä ihan lopuksi sen, että jos te haluatte nähdä, että mitä mä niin kuin ihan oikeesti ajattelisin näistä pelaajista, niin mä voin tehdä sen tässä myöskin. Silleen, että se ei välttämättä vastaa noita korteissa näkyviä statseja, mitä tässä nyt sitten onkaan. Vaan mä teen ne silleen niin kuin itse mä tekisin ne, jos mulla ei olisi mitään ohjenuoria ollut alun perin näistä pelaajista. Ja siinä tulee nähtyä myös mun nykyinen maailmankatsomus ja se, että miten hyvin mä oon oppinut tulkisten noita statseja suhteessa viime vuoteen, kun mulla oli vielä Red Hullilla ja Niedermayerilla vähän erilaiset statsit silloin. Otetaan sitä Niili täältä ensin. Mitä muutoksia mä itse tekisin tähän, minkä mä nyt laskin suhteutettuna noihin EA-statseihin, mitkä olisi todennäköisimmät sen statsit, mitä sillä olisi silloin. Niin itse mä pistäisin rannelaukauksen voimaan yhden pykälän, rannelaukauksen tarkkuuteen yhden pykälän. Sitten tasapainoon yhden pykälän lisää. Taklaamiseen yhden pykälän lisää. Voimakkuuteen yhden pykälän lisää. Kestävyyteen 5 pykälää lisää. Ja hyökkäystietoisuuteen yhden pykälän lisää. Noin. Nyt sitten tulisi 9.3. Siis Niili oli oikeasti, siis siinä mitä se teki, niin se oli kyllä hyvä. Hyvin. Mä vaan mietin sitä, että jos kurinalaisuus vaikuttaisi enemmän tuohon pelaajan kokonaisuuteen, niin mitäs silloin? Sitten mitä mä tekisin Hullin kohdalla? Hulli. Lämärin voima 1 lisää. Rannelaukauksen voima 2 lisää. Tohon 1 ja tohon 196. Noin. Sitten. Mitä? 2 pykälää kuntoon lisää. Noniin, valmis. Ei mä vähän paransin vetoa vielä siitä. Ja sitten lisäsin 2 pykälää kuntoon. Tehdä sama Bobille, tää oli vähän vaikeampi. Mietin, että pitäisikö sille pistää, olisiko se 94 ja vedon arvoinen, niin mun mielestä se ei kyllä nyt ihan ole kuitenkaan 94 vedon arvoinen. Mä pistän niin tohon 2 lisää. Kunto, noin. Syöttäminen 1. Ja nää. Tohon rannelaukausvoima yhtä kovaksi, ja noin se on valmis. Siltä osin. Sitten vielä voimakkuuteen 2. pykälää lisää. Nyt se nousee sen 94, mutta mä tein tässä jekun vielä loppuun. Kiihtyvyyteen 1, tasapainoon 1. Ja vielä täältä lopusta. Aha, se oli siinä. Noin, lasketaan tosta noin. Nyt se on taas 93. Puolustustietoisuudesta vähän pois ja näin se toimii. 93 olisi kuitenkin. Elikkä jos te mietitte, että se huttikokonaisuus olisi ollut 91 tai 92 tai 93, niin se merkkaa aina about 2 pykälän eroa sitten täällä huutin ulkopuolella. Hyökkäällä se on noin 1.8. Että sillä pohjalta sitten vielä tää Niedermayeri tästä. Niin kyllä tännekin tulee pieniä muokkauksia. Pistäisin 94 nopeus ja kiekohallinta yhden pykälän kovemmaksi. Ja näistä mä ottaisin pois yhdet pykälät. Ja lämärin tarkkuudesta myös. Tosta myös. Huononnan tätä vetoa ihan huolella. Tosta vielä toinen lämärin tarkkuudesta pois. Noin, nyt se olisi 86 veto, eikä 91 veto niin huutissa tai 88 niin kuin viime vuonna. Ketteryyteen myös 2 lisää, kiihtyvyyteen 2. Ja harhauttamiseen 1, reaktiotaitoihin 1. Hyökkäystietoisuuteen 1. Ja sit se oli siinä. Eiku hetkinen, ei voi olla, ei se voi olla 94. Nyt on kyllä jossain tullut pieleessä. Pieleen mennyt jossain, koska ei sen voi olla. Ai niin näin se piti tehdä. Yksi pykälä laukaisten blokkaan. Nyt sana laski tohon. Ei, hetkinen, mitä se järkeä tää nyt sitten on? Ei, kyllä se on näin tehtyä, jos se aikoo pitää se 93. Vai miten tää nyt oikein meni sitten? Ei tossa oikein näy, että siinä olisi pitänyt tehdä jotain muuta. No, näillä mennään. Nää 4 äijää. Niin. Niitten statsit suhteessa noihin, mitä noi muuten legitit kortit näyttäis, olisi Niilille 88, 92, 89, 92, 88. Pientä hajontaa tulisi tuohon huttikorttiin nähden, ihan pikkasen. Paljon toi keskiarvo muuten olisi tuossa. Se olisi 90 tasan, aika kova. Sitten Bretin kohdalla
86, 95, 90, 84, 85. Kyllä ne vähän muuttu tuosta viime vuodesta. 90 myöskin. Toi Bubi olisi 93, 93, 91, 87, 85. Eroa tulee siinäkin omalta osin. Ja sitten vielä tämä Niedermayeri. 92, 86, 91, 85, 91. Se on kun teet tekee näitä juttuja itse, niin sitten tulee aina sitä miettimistä, sitä yhden pykälän heiton miettimistä, että onko se sitten tuo vai onko sitten tuo sitä vieressä tuleva lukusuoralla seuraava kokonaisluku. Se on tämmöistä pohtimista. Ja tähän se yleensä menee, että miten tarkaksi sitä voikaan sitten loppujen lopuksi mennä? Milloin se voikaan olla sitten ikinä täydellinen? Niin ota tosta nyt sitten selvää. Joo. Tämähän oli tää Niedermayeri, katsoo sen statsia, niin se oli niin offensiivinen pakki, vaikka tää EA:n mielestä oli kiekollinen pakki. Mäkin olisin pistänyt tämän kyllä hyökkääväksi pakiksi. Mutta siis se oli niin offensiivinen, että se sai ääniä Selk Trophy -äänestyksessä, eli parhaavan puolustavan hyökkääjän. Joo. Oh. Noin. Tulipa edes tehtyä, että ei tarvitse tätä sitten miettiä jälkikäteen. Olipas hirveetä mekkalaa taas täällä pidetty. Legenda video. Huu, neljästä äijästä puhuin 40 minuuttia. Voi jumalau. On tässä tullut vähän muitakin tehtyä. Näitä nyt ei ole sit hutissa noita äijä, mutta mennään pois.